Tervetuloa! Turvettiin. Tänään on Sporttimomentti. Oltiin Serkkujen kanssa touhumassa koulusalissa. Siellä pystyi pomppimaan trampoliinilla. Jalkapallon pelaaminen oli aika hauskaa. Jappe on hyvä pelaamaan jalkapalloa. Ready. Fight. Jallaikin on hyvä pelaamaan jalkapalloa. Hauskinta siellä koulusalissa oli se, kun Jape yritti kiikkua siinä ja se ilme oli hyvä. Nyt lähtee Sojo Baby. Parasta siellä oli, että pääsi vähän vetelemään sählyä. Ja upeinta oli, että mä tein elämäni ensimmäisen Sojo Baby. Game over. Tykätkää ja tilaamalla saatte tietää milloin uusi video tulee. Kanavalla Pietari ja Anselmi.